se tutkimus, joka meille tarvitsi. Eli sitä kautta ikään kuin nostetaan kuitenkin se oma mielipide kaiken sen tutkimusmassan yläpuolelle. Tämä on hyvin tavallista. Tämähän tulee esimerkiksi esille silloin, kun tulee joku uusi tutkimus, josta halutaan uutisoida. Ja silloin, kun se poikkeaa siitä niin kuin ennestään olevasta tiedosta, sehän nostaa tietysti kohua. Ja ikään kuin siinä lähdetään siitä, että se uusi tutkimus jotenkin voisi kumota esimerkiksi kymmenien vuosien tutkitun tiedon siitä samasta aiheesta. Onko sitten tavallaan niin, että tällaisia tätä massaa kumoavaa tutkimusta pitäisi tulla enemmän, että se lähtisi kokonaismassa siirtymään sit siihen toiseen suuntaan, että se olisi luotettavaa? Juuri näin. Koska tämä yksittäisen tutkimuksen tuloshan, se analyysi perustuu tilastoihin ja tilastolliseen käsittelyyn. Ja se lähtee siitä, että tutkimusten tulos on 95% varmuudella, mitä sitä sanotaan. No se kuulostaa aika hyvältä luvulta. Kyllä. Mutta toisaalta 5% jokaisesta tutkimuksesta ei ole niin kuin virheellisiä. Ja jos me tehdään 20 tutkimusta, niin keskimäärin yksi niistä antaa eri tulokset, vaikka eroa ei olisikaan. Ja just poimimalla sen yhden tutkimuksen, niin me saadaan ihan väärä käsitys. Eli pitää aina katsoa sitä tutkimusmassaa kokonaisuutena. Toinen, että jos me mitataan vaikka ihmisestä 20 eri ainetta, niin todennäköisesti yksi niistä poikkeaa. Mm. Ja sen takia esimerkiksi laboratoriotutkimuksia ei voi ajatella niin, että otetaan 20 näytettä ja sitten kun joku poikkeaa, hoidetaan sitä yhtä laboratoriotulosta, vaan pitää muistaa se, että meillä on tämä tilastollinen riski, se 5% riski, ja vaan sitten kun sitä tietoa kumuloituu riittävästi, sitten se voidaan ikään kuin muuttaa. Eli tiede muuttaa asioita hitaasti. Se vanha, uusi tieto tulee siihen vanhan päälle ja hiukan muuttaa. Et jos joku tulos on niin kuin hyvin radikaali tai hyvin poikkeava, niin kyllä enemmänkin tutkija epäilee, että siinä tutkimuksessa joko joku virhe, taikka sitten se on nyt vaan sattumalta nyt poikkeava muista tästä tutkimusmassasta. Juhani Knuutti, todella paljon kiitoksia. Tuolla netin puolella me Juhanin kanssa vielä saadaan jatkaa keskustelua. Puhutaan muun muassa ihmedieettien tehokkuudesta ja jodin puutteista, mitä se aiheuttaa esimerkiksi kiipyrauhashäiriöille. Nyt seuraavaksi sitten tulee Tuomas Embuske ja Besser Visser. Ensi viikolla puhutaan auringonvaarasta.